Hei, tänään käydään jälleen näitä tilaajan tärkeimpiä tehtäviä rakennushankkeessa ja keskitytään tänään taktisten tehtävien osuuteen. Itse näen, että nämä taktiset tehtävät on se työkalu, millä me varmistetaan se onnistunut tavoitteisiin mahdollisimman hyvin pääsevä rakennushanke. Nämä on loppujen lopuksi tilaajalle ehkä ne tärkeimmät tehtävät, jotta tosiaan voidaan varmistaa se hankkeen onnistunut läpivienti ja se, että saavutetaan se tavoite, mitä ollaan hankkeelle asetettu. Suosittelen, että näihin tehtäviin käytettäisiin riittävästi aikaa ja resursseja, koska ovat niin oleellinen osa onnistunutta rakennushanketta. Tyypillisesti nämä on juurikin niitä tehtäviä, mistä tilaaja ehkä hieman laiminlyö itseään ja käyttää hyvinkin vähän aikaa ja resursseja. Näen, että nämä tehtävät, mitä nyt tänään käydään, niin sopii hankkeeseen kuin hankkeeseen, pienestä suureen. Tietenkin täytyy skaalata se tapa, millä näitä tehtäviä tehdään, sopimaan sitten kulloiseenkin hankkeeseen sopivaksi. Meillä on rakennusalalla hyvinkin tarkkaan määritellyt tehtäväluettelot olemassa jo, ja nämä eivät ole mitenkään niihin sidottuja. Minun mielestä nämä tehtävät, niitä voidaan sisällyttää esimerkiksi tarveselvityksiin tai hankesuunnitelmiin tai jopa sitä pitemmälle. Mutta nämä on ehkä niitä niin kuin, varsinkin tosiaan tilaajalle tärkeitä tehtäviä, mitkä pitää vain huomioida hankkeen varsinkin alkuvaiheella, mutta osa näistä on semmoisia toki, mitkä kantavat aina sinne loppuun saakka. Mutta lähdetään käymään läpi näitä tehtäviä ja hieman analysoimaan, mikä niiden rooli tässä onnistuneessa rakennushankkeessa on. Ensimmäiseksi olen tuonut tähän toimenpiteiden määrittelyn. Siellä strategisissa tehtävissä me olemme määritelleet hankkeelle tavoitteet. Tavoitteethan voivat olla näitä klassisia onnistuneen rakennushankkeen mittareita esimerkiksi, eli aikataulu, kustannus ja laatu, tai jopa vain joku osa niistä, riippuen tietenkin siitä, mistä hankkeesta on kysymys ja mikä on se kirkkain tavoiteasetanta siellä. Mutta on tärkeää määritellä konkreettisia toimenpiteitä hankkeelle. Mikäli kyseessä on esimerkiksi se, että kustannuksissa täytyy pysyä. Me emme saa ylittää budjettia. Silloin toimenpiteet tulee keskittyä siihen, että miten me varmistamme sen, että kyseisissä kustannuksissa pysytään. Toimenpiteethän voivat olla siinä, miten me ohjataan suunnittelua, millaisella sopimusmenettelyllä hanke toteutetaan tai kuinka vaikutamme kustannuksiin, kuka määrittelee tai päättää asioista. Kaikilla näillä on vaikutusta esimerkiksi siihen, kuinka kustannukset kertyy tai kuinka me kilpailutamme hankkeen. Laitammeko avoimena menettelynä ja odotamme kädet ristissä sitä, että mikä hintalappu sieltä markkinoilta ilmestyy. Vaihtoehtoisia menettelyitä löytyy ja mikäli se kustannus nähdään olevan se ydintekijä, niin silloin ne toimenpiteet pitää myös määritellä sen mukaisesti. Tyypillisesti hankkeella on muitakin tavoitteita kuin kustannuksissa pysyminen. Silloinhan se on tasapainoilua kaikkien näiden tavoitteiden välillä ja minne se painottuu. Ja samoin pitää sitten päättää, että kuinka niitä toimenpiteitä siellä määritellään eri tavoitteiden välillä. Sehän on hyvin tyypillistä meillä, että hankkeen laajuus tai laatutaso muuttuvat matkan varrella, mikä on ihan ymmärrettävää ja hyväksyttävää. Mutta meillä pitää olla myös määritellyt
toimenpiteet, kuinka me käsitellään näitä muutoksia hankkeen aikana. Hyvä. Mennään seuraavaan tärkeään tehtävään, joka on hankkeistaminen. Tämä on sitä, miten me varmistamme siinä hankkeen aikana, että teemme oikeita asioita ja onnistumme siinä, mitä me tehdään. Ensimmäisenä siellä toteaisin tuon riskien hallinnan. Äärimmäisen tärkeä työkalu projektipäällikölle, joka kyseistä hanketta vie eteenpäin. Meillähän tilaajana on tyypillistä, että riskienhallinta käynnistyy siinä vaiheessa, kun urakoitsija astuu kehiin. Urakoitsijoillehan riskienhallinta on ihan arkipäivää, mutta niin sen tulisi olla myös tilaajalle täysin arkipäivää. Ja se täytyy käynnistää jo siinä vaiheessa, kun ensimmäisiä ajatuksia rakennushankkeesta muodostetaan. Riskienhallintahan ei ole loppujen lopuksi mitään vaikeaa asiaa. Siinä luetellaan hankkeen riskejä kulloisessakin vaiheessa ja hetkessä. Määritellään niille vaikuttavuudet ja vakavuudet ja määritellään ennen kaikkea toimenpiteet, millä me joko hallitaan sitä riskiä tai hyväksytään riskiä tai kenties jopa poistetaan riskejä hankkeesta. Ja suosittelen, että tilaajina me käynnistämme riskien hallinnan jo hyvin aikaisessa vaiheessa ja otamme siitä omistajuuden itsellemme. Tämä on äärimmäisen tärkeää, varsinkin siinä, että varmistetaan se onnistuneen rakennushankkeen kulku. No, aikataulun hallinta, varsinkin julkisen puolen tilaajina. Aina aikataulu ei ole meille se mille me määrittelemme esimerkiksi arvoa. Kuinka tärkeää meille on tietyt aikataulut. Mutta sekin on hyvä tiedostaa, että aikatauluilla on heijastusvaikutuksia moneen asiaan. Esimerkiksi siihen haittaan, mitä me aiheutamme lähiympäristölle. Sille on myös tärkeää määritellä tavoitteita ja kuinka mistä aikataulua hallitaan. Tyypillisestihän me sanktioidaan vasta rakennusurakkaan aikatauluja, vaikka loppujen lopuksi se aikataulun määrittely pitäisi tapahtua jälleen kerran paljon aikaisemmin ja sieltä kautta varmistaa, että kuinka se hanke etenee. Kustannusten ohjaus. En laittanut tähän kustannusten hallintaa, vaan nimenomaan kustannusten ohjausta. Hyvin tyypillinen tapahan on se, että me luomme suunnitelmat valmiiksi ja sitten pyydämme kustannuslaskijaa arvioimaan, että paljonko tämä maksaa. Tämä on ihan normaali ja käytännössä toimiva tapa, mutta siinä kannamme riskiä turhasta työstä, varsinkin mikäli se kustannuksen pysyminen budjetissa on meille korkeassa tavoiteasetannassa, niin siinä luomme itsellemme aika paljon riskiä, että odotamme siihen saakka, että luomme valmiit suunnitelmat ja sen jälkeen katsomme paljonko se maksaa. Keskitytään siis siihen kustannusten ohjaukseen ja mietitään siihen työkalut valmiiksi. Resurssien hallinta on tietenkin äärimmäisen tärkeää. Me suomalaiset olemme resurssiniukkaa kansaa ja meille siitä syntyy arvoa, että voimme todeta, että teimme tämän mahdollisimman pienillä resursseilla ja sitä kannattaa tarkkaan miettiä, minkälaisia riskejä myös otamme siinä vaiheessa, kun varsinkin tilaajilla on tapana mennä hyvin niukilla resursseilla, varsinkin siinä hankkeen alkuvaiheessa, missä määritellään ne hankkeen onnistumisen edellytykset. Suunnitellaan siis se resurssointi tarkkaan. Sitten oleellisena osana tietenkin hankkeistamisessa on se, minkälaisen sopimuskokonaisuuden me siitä luomme.
Sopimukset ovat kuitenkin se selkäranka, mihin aina tukeudutaan sitten kaikessa. Vaikka se ei saa olla se päällimmäinen ajatus, vaan kyllä ihmiset siellä tekevät sen ratkaisut ja toteuttavat sen hankkeen. Mutta sopimus on se mekanismi, millä me tuomme ne ihmiset yhteen ja luomme ne käytännöt hankkeelle. Ja tietenkin meidän täytyy miettiä, kuinka me hankimme sitten nämä kyseiset sopimukset, kuinka me kilpailutamme ne. Tähän löytyy paljon työkaluja, joihin voidaan sitten tarkemmin mennä myöhemmin. Mutta tässä ehkä ne 5 hankkeistamisen tärkeintä tehtävää, jolla luodaan se viitekehys, miten se hanke viedään läpi. Sitten haluan aina mainostaa sitä, että varsinkin tilaajan näkökulmasta vuorovaikuttamisen ja osallistamisen rooli on todella iso, jotta voidaan varmistaa se onnistunut rakennushanke. Meidän täytyy pystyä luomaan vuorovaikuttamiselle hyvä pohja, hyvät edellytykset, koska tyypillisesti ne rakennushankkeen muutokset syntyvät vajavaisesta vuorovaikuttamisesta ja osallistamisesta. Ja kuitenkin täytyy aina muistaa, kenelle me olemme tekemässä sitä rakennushanketta. Mitä varten me olemme sitä tekemässä. Ja tässä haasteena tulee aina, ainakin itse olen huomannut sen, että varsinkin sillä loppukäyttäjällä ei ole ensinnäkään resursseja osallistua hankkeeseen ehkä sillä tavalla niin kuin me rakennuttajat haluamme tai toivomme, mutta se ei ole heidän vikansa, vaan meidän täytyy miettiä keinoja, millä me saamme sen oleellisen tiedon sieltä, esimerkiksi sieltä loppukäyttäjältä, jotta me voimme varmistaa sen lopputuotteen, mitä ollaan tekemässä. Ja tähän kannattaa luoda ihan suunnitelma, kuinka me vuorovaikutetaan ja osallistetaan esimerkiksi loppukäyttäjää tai sidosryhmiä. Se voi olla myös sitä, että kuinka me vuorovaikutamme tulevien palveluntuottajien kanssa, ennen kuin meillä on minkäänlaista sopimusta olemassakaan. Tai kuinka me vuorovaikutamme päättäjien kanssa asiasta. Kuinka me viemme asiat päätöksentekoon, mihin me siellä keskitytään. Nämä kannattaa suunnitella hyvin tarkkaan, koska niillä on loppujen lopuksi äärimmäisen iso rooli onnistuneessa rakennushankkeessa. Turvallisuus on noussut nykypäivänä todella isoon rooliin ja mikäli olette tekemisissä esimerkiksi kriittisen infran kanssa, niin on äärimmäisen tärkeää, että mietitte, mitä me olemme tekemässä. Tuleeko meidän jotenkin korostaa turvallisuutta tässä hankkeessa? Pitääkö meidän esimerkiksi fyysiseen turvallisuuteen keskittyä tässä? Kuinka työmaalle kulkua hallitaan? Miten me hallitsemme dokumentaatiot? Onko kaikki julkista? Missä menee se raja, mitä kukin palveluntuottajakaan saa käsiinsä? Ja ketä henkilöitä työmaalle päästetään? Nämä pitää tietenkin luokitella sen kanssa, mitä me olemme tekemässä. Mutta nykypäivänä siihen kannattaa pysähtyä ja miettiä tämä asia hyvinkin tarkkaan. Tällä on vaikutuksia monen asian. Mikäli esimerkiksi päätämme, että teemme turvallisuusselvitykset työmaalla työskentelevien kanssa, sillä on jo aikamoiset vaikutukset siihen, ketä sinne loppujen lopuksi tulee palveluntuottajiksi. Tai miten se fyysinen turvallisuus, kuinka me esimerkiksi vartioidaan sitä työmaata tai minne on kenelläkin kulkuoikeuksia. Näin kävimme ensimmäisen osan taktisissa tehtävistä. Piti jakaa tämä 2 osaan, jotta pysymme aikarajoissa. Ajatus on, että käydään näitä yksittäisiä tehtäviä tarkemmin vielä tulevissa videoissa läpi, mutta palataan tosiaan osassa 2 näihin taktisiin tehtäviin. Kiitos kaikille.